Hyvät nuoret urheilijat, Jani Lakanen. Kiitoksia. Tosiaan niin urheilijana kaikki varmasti joudutte muutokseen aina silloin tällöin, ja sillä muutoksella on tässä ehkä hyvä nyt aloittaa, kun itse joudun nyt tässä kokemaan taas yhden tilanteen muutoksen. Ne on aina haastavia, mutta jokainen huippu-urheilija, niin todellinen huippumenestyjä varmasti pystyy klaaraamaan ne tilanteet, ja enköhän mäkin tästä selviä. SM-yö oli viime yönä takana, ja mä laskin vähän sen varaa, että mä saan pitkät yöunet, että sit mä oon vielä skarpimpi, mutta on tottunut tässä viime aikoina kuitenkin, tai voi sanoa, että opetellut erityisen paljon sitä, että miten olla läsnä hetkessä, vaikka myös väsyneenä. Ja se hetkessä olo ja siitä voiman ammentaminen ja sen mukaan sitten aina tilanteen vaatimalla tavalla toimiminen, niin ne on niitä asioita, mitä tässä kokonaisvaltaisessa valmentautumisessa haluan myös teille erityisesti välittää. Se kuva on aika tuore muutaman viikon takaa, niin pitkän matkan Suomen mestaruuskisoissa voi sanoa, että, tai uskallan sanoa, että mun viimeinen todellinen huippumenestys, että tämän jälkeen tuskin enää vastaavaa urheilijana pääsin kokemaan. Eli oli 9. Suomen mestaruus itselleni pitkältä matkalta. Muuratsalossa tuolla kotipuolessa vielä sai päättää siinä mielessä huippu-ura onnistuneesti. MM-kilpailu ei tänä vuonna onnistunut, vaikka siihen satsasin. Aina se ei onnistu, niin kuin Kojonkosken Mika sanoi, että se matka on tärkein, ja tällä iällä näin pitkän uran tehneenä, niin sen on oppinut jo, että aina osaa arvostaa sitä matkaa, minkä tekee ja heittäytyy, vaikkei se lopputulos aina onnistuisi. On niitä erinäisiä tekijöitä, jotka saattaa vaikuttaa sitten siihen, että niin sanotusti elämä joskus potkii urheilijaa päähän, mutta sitten kun heittäydytään tekemään asioita täysillä, niin varmasti saadaan nauttia sellaisista asioista, mihin ei ehkä ihan jokainen ihminen pääse. Olemme etuoikeutettuja siinäkin mielessä. Okei, näillä puheilla varsinaiseen aiheeseen, eli valmistautumisen kokonaisuus urheilussa on tämä otsikko. Ja mä itse olen aika paljon, voi sanoa, OP nimenomaan halusi mut tänne puhumaan sen takia, että hänen mielestä mä oon ehkä suomalaisista urheilijoista onnistuneen nimenomaan ollut tässä kokonaisvaltaisuudessa. Itse allekirjoitan sen siinä mielessä, että suunnistushan nyt on laina sellainen, että semmoista yhtä lahjakkuustekijää ei voida nostaa oikeastaan esille, joka ratkaisisi tavallaan sen, että kuka siellä on paras. Aika moni tekijä vaikuttaa, ja mä en myöskään itse koe niin kuin suunnistajana olleeni koskaan sellainen, että mulla olisi joku tietty yksi juttu, missä mä selkeästi on parempi kuin muut, tai mitkä olisi ratkaissut niitä arvokisoja mun hyväksi. Ja mä koen, että se on ollut nimenomaan se, että mä oon rakentanut itselleni todella onnistuneen kokonaisuuden ja pystynyt sitä vuosien varrella kehittämään nimenomaan semmoisena omana juttuna. Mä en yritä sitä siirtää tässä nyt teille, vaan mä yritän nostaa esiin semmoisia pointteja, ydinasioita, jotka koen, että voin nimenomaan jakaa, ja uskon, että tosiaan niin saatte niistä jotain eväitä itsellenne sitten sinne arkeen vietäviksi. Mielelläni jatkossakin tai tämän tilaisuuden jälkeen olen täällä tosiaan huomiseen lounaaseen asti, niin mua voi nykäistä kans hihasta ja kysellä sitten enemmän. Tässä ei ollut tarkoitus, että mä esittelen mitään omia toimintamalleja tarkemmin tai sen kummemmin syvempiä perusteluja asioille,
niitä voi sitten kysellä ja tulla jututtaa, jos haluaa lisää asioista tietää tai siitä mun kokemuksesta. Tosiaan mä oon ensimmäistä kertaa ollut vuonna 1999 suunnistuksen MM-kisoissa neljäs ja 2013 viime vuonna MM-hopeella, että semmoinen niin kuin 14 vuotta lain ihan terävimmällä huipulla. Kolme asiaa, mitä mun mielestä oikeasti jokainen tarvii siihen kokonaisvaltaisuuteen tai sen rakentamiseen. Avoimuutta uusille ajatuksille on mun mielestä yksi semmoinen niin kuin ihan tärkein juttu. Eli monet teistä ehkä parikymppisenä tai sanotaan itsekin kun muistelee, niin parikymppisenä oli siinä iässä, silloin kun kirjoitti ylioppilaaksen jälkeen vähän aikaa, sitä kuvitteli, että nyt tietää niin kuin hirveän hyvin kaikki asiat. Nyt se tieto on niin kuin itsellä ja näin nämä niin kuin jutut menee. Ja nyt sitten katsoo itse parikymmentä vuotta myöhemmin, niin voi niin kuin sillä vähän huvittuneenakin todeta, että mitä se oikeasti se kirjatieto sitten niin kuin antaa, niin se antaa hyvän pohjan, mutta se ei tosiaankaan niin kuin ole se koko juttu. Ja sen takia kannattaa jatkuvasti olla avoin ja täälläkin leiri täällä, tämä teidän hieno kämppi, niin mahtava tilaisuus sitä ajatellen. No tahtoa kehittyä. Se on varmasti niin kuin se todella tärkeä juttu, että on halu tosiaan niin kehittää itseään siinä omassa lajissa. Pelkästään se ei kanna kovin pitkälle se, että tai minä uskon ainakin näin, että se ei kanna kovin pitkälle, että ihan vaan ajattelee, että mä haluan olla paras, jos ei niin kuin vähitellen rupea tietää, että mitä se tarkoittaa omassa lajissa. Tahtoa kehittyä siinä omassa lajissa, omassa jutussaan. Ja sitten hereilläoloa, eli se on sitä läsnäoloa, ollaan tässä oikeasti tässä tilanteessa nyt täysillä. Ja missä tahansa tilanteessa olette, niin olette siinä täysillä. Suunnistajana niin itselle semmoinen hereilläolo, tämä paljon niin kuin valmennettaville, niin kertonut ja itse koittanut kehittää jatkuvasti, niin se on semmoista niin kuin tietoista tavallaan, aina kun se suorituksen flow katkeaa, meidän lajissa suoritus kestää kauan. Monissa muissa lajissa sen täytyy olla se hetki niin kuin justiin niin totaalinen keskittymisen hetki just ennen sitä. Meillä on pitkä suoritus, kun on, niin se flow aina silloin tällöin katkeaa, niin hereilläolo on sitä, että heti tajuaa sen, että nyt se katkesi ja herättää tavallaan itsensä siihen hetkeen. Silloin vielä pystyy ehkäisemään sen virheen tulemista. Okei, näitä asioita varmasti jokaiselle voi tarkoittaa vähän eri juttuja, mutta nämä on mun mielestä niitä tärkeitä pointteja. Tämmöisellä dialla mä ajattelin lähestyä vielä tätä aihetta tarkemmin. Mun mielestä sanotaan, että semmoinen niin kuin huipulle tähtäävän nuoren urheilijan ura alkaa siitä, että opetellaan siellä hyvin nuorena jo 6-vuotiaasta alkaen harjoittelemaan. Tietyllä tavalla toistetaan niin kuin asioita konemaisesti, hyvässä ohjauksessa, hyvässä valmennuksessakin, kenties jo joissain lajeissa 6-vuotiaana, 7-vuotiaana. Opetellaan liikkeitä ja sitten koitetaan saada erittäin hyviä toistoja aikaiseksi. Tehdään sitä sillä pitkälti konemaisesti, koska ei osata vielä kyseenalaistaa asioita. Sitten noin itse karkeasti hyvin pitkälti kestävyyslajin oman lajin kautta ajatelleena, niin tulee niin kuin semmoinen, että opitaan valmentautumaan, semmoinen jakso. Se voi alkaa hyvinkin jossain lajissa jo vaikka 12-vuotiaana, mutta itse tuossa ajattelen, että meidän lajissa niin se ikä on suunnilleen tuossa 15-20-vuotiaana, että opitaan valmentautumaan oikeasti ja silloin tulee selkeästi yksilöllisyyttä siihen harjoitussuunnitelmaan
Ja nimenomaan tämmöistä oman toiminnan hallitsemista, eli tavallaan vähitellen se urheilija pystyy itsekin ottamaan vastuuta siitä, että mitä se on tekemässä. Ehkä valmentajan kanssa niin kuin oikeasti jo tavallaan vähän tasaväkisemmin keskustelemaan ja rakentamaan sitä tietyllä tavalla sitä oman jutun pohjaa. Ja sitten tavallaan se valmistautumisen vaihe on nimenomaan se, että ruvetaan tai opitaan valmistautumaan arvokisoihin. Ja yleensä puhutaan silloin melkein laji kuin laji, niin korkeintaan niin kuin siitä olympiadin mittaisesta syklistä, mutta monesti se on niin kuin se vuoden juttu, että valmistaudutaan niin kuin johonkin päätapahtumaan kisaan. Ja silloin niin kuin opitaan tavallaan aina hyväksymään se nykytila, mihin on tultu, mistä lähdetään liikkeelle. Ja opetellaan vahvistamaan itseään ajattelemalla. Ja mä nimenomaan haluan niin kuin haastaa teitä kaikkia nuoria urheilijoita ajattelemaan itse. Ja olkaa rohkeita niin kuin kyseenalaistamaan sitä, että mitä valmentaja käskee tehdä. En tiedä niin kuin minkälaisia erilaisia, hyvin monenlaisia tapoja on tehdä ja lajikulttuureissa erilaisia tapoja. Mutta varmasti on niin kuin paljon vielä olemassa sitä niin kuin valmennuskulttuuria. Valmentaja sanoo, että näin tehdään ja urheilija vaan tyytyväisenä toteuttaa ja sitten ehkä antaa vähän palautetta, että toi tuntui hyvältä, toi ei tuntunut. Haastakaa valmentajaa enemmän, haastakaa valmentajaa perustelemaan ja esittäkää myös niin kuin omia näkemyksiä, että voisiko tätä tehdä toisellakin tavalla tai jonkun jutun niin kuin eri tavalla. Se antaa varmasti niin kuin paljon teille sitä omaa kehityspohjaa jatkossa. Ja nimenomaan sitä, millä ponnistetaan sitten pysyvämmin arvokisan menestyjäksi. Ettei ne ole niin kuin sattuman kauppaa. Siitä tässä tai tällä leirillä tämä iso teema, että onnistutaan oikealla hetkellä. Ja se on ollut sellainen niin kuin itselle aina niin kuin tärkeä juttu, että rakennetaan sitä kokonaisuutta sitä varten, että onnistutaan oikealla hetkellä. Tämä kokonaisuus voisi lyhyesti noin suunnilleen niin kuin laittaa, että meillä on siis se tietopohja, jota me koko ajan lisätään, rakennetaan sitä pohjaa siihen niin kuin kaikelle tekemiselle. Sitten on se oma kokemus, on valmentajan kokemus, on lajitovereiden ja entisten mestareiden kokemus. Opitaan, mutta opitaan aina oman kehon kautta kuitenkin asioita. Ei sillä lailla, että voidaan niin kuin suoraan kaikkea, vaan ammentaa muiden kokemuksesta. Se oma kokemus on aina tärkeä. Sitten se, että ollaan niin todellakin rehellisiä siitä, että mikä se niin kuin, ja tiedon, kokemuksen ja oppimisen prosessi on. Päästään siihen, että ollaan valmiita siihen muutokseen, valmiita muuttumaan, tekemään asioita eri tavalla paremmin. Ja mun mielestä tämä on niin kuin tämmöinen urheilijan älykkyydestä viisauteen yksi niin kuin malli. Tai ei malli, vaan yksi tämmöinen niin kuin ketju periaatteessa, miten asiaa voi ajatella. Meidän nykyyhteiskunnassa kaikkinensa niin monesti tieto rinnastetaan älykkyyteen, että on niin kuin tietoviisas, älykäs, se on niin kuin iso juttu, mutta mä oon itse aina niin kuin kokenut, että jos ei omassa elämässään pysty sitä tietoa jollain lailla hyödyntämään, niin siitä tietynlaista viisautta silloin puuttuu. Ja urheilijana, jos jossain jutussa elämässäni niin urheilussa, niin oikeasti päästään käsiksi siihen, että pyritään se tietoälykkyys niin kuin siirtämään viisaudeksi ja kokemaan niin kuin oman kehon kautta tavallaan sillä lailla, että mennään eteenpäin, kehitytään. Ei pelkästään urheilijoina, vaan myös niin kuin siinä omassa ajattelussa ja omassa toiminnassa kaikkinensa. Jokainen pystyy muuttumaan sellaiseksi, millaiseksi haluaa muuttua. Se vaan vaatii niin kuin tahtoa ja aikaa. Hyvä. Tässä nyt on sellaisia asioita, mitä mä itse niin kuin kirjasin tuohon Vuokatin MM-projektiin, jonka toteutin ja joka päättyi siis todella onnistuneesti. Se oli
mulla niinku 7 vuoden tauko paluu MM-mitalille. Ja se oli semmoinen comeback, että mä olin käytännössä jo siirtynyt valmentajaksi kokonaan ja päätin sitten palata vielä urheilijaksi ja satsata näihin kotikisoihin. Niin nämä on ne semmoiset teesit, joita mä itselleni muistutin koko ajan siinä 2011 oikeastaan kesällä alkaneessa projektissa, joka siis kaksi vuotta kesti siihen 2013 heinäkuun kilpailua varten. Silloin kun on pitkän uran jo tavallaan tehnyt, niin sitten voin sanoa, että se on tietyllä tavalla niin helppoa, mutta myös hyvinkin haastavaa, niin tehdä semmoinen projekti itselleen, jossa valmistautuu johonkin yhteen juttuun. Ja kaikki tavallaan niin kuin se mun harjoittelutoiminta niin tähtäisi nimenomaan selkeästi siihen yhteen kilpailuun. Ja se olisi voinut päättyä toki ihan niin kuin toisella tavalla kuin se päättyi. Nyt se päättyi onnistuneesti. Sen takia mä oon täällä puhumassa. Jos se ei olisi päättynyt, niin tuskin mä olisin täällä puhumassa. Ja se on niin kuin myös se hyvä asia ottaa esiin, että yleensä onnistuneet ja onnistujat niin on niin kuin puhumassa. Mutta korostaa edelleen sitä, että mitkä tekijät oikeasti niin kuin mahdollistaa sen onnistumisen, vaikka se aina päättyisikään sitten siihen onnistumiseen. Mä itse tavallaan niin kuin lähdin siitä liikkeelle vähän niin kuin filosofisesti, että mä todellakin tämän hetken tietoisuuteni ja kokemukseni hyödynnän nyt kaikki. Sen myös, mitä mä olin ehtinyt siinä välissä valmentajana ammentaa ja nähdä vähän laajempaa perspektiiviä asioista. Sitten sen oman toimintaenergian kaiken suuntaaminen niin nimenomaan rakentavasti sen tavoitteen suunnassa. Aina muistuttaa joka päivä sitä, että mihin mä oon matkalla. Jokainen päivä ei tietenkään mene sillä lailla, kun toivoisi sen menevän. Mutta joka päivä tosiaankin voi niin kuin mennä myös jollain lailla aina oikeaan suuntaan. Se, että se on pitkälti omassa päätöksessä se, että haluaako, että asiat menee niin kuin oikeaan suuntaan, vai haluaako lähteä silloin niin kuin niiden asioiden matkaa, jotka on viemässä sitä väärään suuntaan. Aina voi itse päättää, että ei lähde niiden asioiden mukaan, jotka näyttää niin kuin vievän sitä kokonaisuutta väärään suuntaan. Kokonaisvaltaisuuteen mielestäni kuuluu ehdottomasti se, että jokaisella valinnalla on merkitys. Mutta se ei tarkoita sitä, että pitää pyrkiä joka ikistä asiaa hallitsemaan. Sitähän se hetkessä eläminen ei myöskään ole, että yritetään hallita tätä kaikkea, mitä tapahtuu, vaan että eletään se aidosti. Eletään aidosti ne asiat, mitä meillä on niin kuin käsillä. Ja silloin myös on helpompi tehdä niitä oikeita valintoja. Jokaiselle niin kuin samassa tilanteessa, tai kun ollaan tässä, niin kaikille ei ole se sama valinta, se oikea valinta välttämättä. Jokainen uskon siihen, että kun jokainen, joka teistäkin kaikki on aidosti niin kuin läsnä tilanteessa ja malttaa välillä niin kuin pysähtyä, niin ikään kuin ne oikeat valinnat itselle tulee silloin. Ainakin ne tulee helpommin, mutta myöskään ei pidä pelätä sitä, että tekee väärän valinnan. Se on semmoista aitoutta, mitä niin kuin itse sanotaan, että on niin kuin vaatinut tietyllä tavalla itseltäni aina. Uskon, että se vie pitkälle urheilijan, kun vaatii itseltään semmoista niin kuin aitoutta, itselleen rehellisyyttä. Sitten se, että kun valmistaudutaan johonkin, niin aina on hyvä tunnistaa ne omat heikkoudet, mutta sitten nimenomaan vahvistaa niitä omia vahvuuksia ja rakentaa se juttu niiden omien vahvuuksien varaan. Tästä varmaan moni olette niin kuin sillai kuullutkin ja
niin kuin nämä monetkin asiat, mitä mä tuon, tavallaan se mun juttu on tämä niin kuin mielen ja kehon välinen yhteys tässä kokonaisuudessa, niin kuitenkin nämä on niin kuin semmoisia aika pitkälti yleisiäkin urheilupsykologisia juttuja, nämä asiat, että ainakin ne, jotka tavallaan siihen puhtaasti meidän niin kuin mielen toimintaan liittyy ja sen, mitä valintoja tehdään, miten me käyttäydytään, toimitaan missäkin tilanteessa. Mut se, että se meidän mieli ja keho kulkisi niin kuin käsi kädessä samaan suuntaan. Sanotaan, että hyvä suunnitelma on puoliksi tehty. Mä ajattelin sitä sillä lailla, että hyvä suunnitelma auttaa niin sille, että me voidaan niin kuin toteuttaa vielä sitten, kun me oikeasti ollaan hereillä, läsnä joka päivä niissä harjoituksissa ja mitä me tehdään muutenkin, niin se toteutushan se loppujen lopuksi ratkaisee. Ei se mitään ole niin kuin suunnitelma, on se sitten päässä tai paperilla se suunnitelma. Vaikka se olisi kuinka hyvä, niin se ei ratkaise, vaan se, että miten hyvin sen pystyy toteuttamaan. Ja hyvä suunnitelma mahdollistaa vielä paremman toteutuksen. Ja sillä rakennetaan pitkällä aikavälillä sitä huippusuoritusta. Kolme H:ta, parhaaseesi pystyt vain. Hyväksymällä itsesi täysin, vaikka et onnistuisi, olet yhtä hyvä ihminen. Kuinka moni on sitä mieltä? Lähes kaikki. Joku urheilijoista vähän epäröi. Mä olen sitä mieltä, että tämä on niinku sellainen juttu, että jos nyt ajattelette niin, että se niinku tavallaan mun hyvyys ihmisenä riippuu siitä, että onnistunko mä kisassa vai en, niin se on pikkasen, te olette pikkasen vaarallisilla vesillä just siinä mielessä, että tavallaan se teidän oma itsetunto, se oma identiteetti on rakentunut silloin nimenomaan sen suorituksen ja suorittamisen varaan. Kun ymmärrätte sen, että te olette niinku täsmälleen samanlaisia ihmisenä, onnistutte tai ette silloin, kun se tärkeä paikka on tärkeä kisa. Ja silloin te vasta niin kuin pääsette oikeasti käsiksi siihen, että mitä merkitsee se matka sinne päämäärään. Hirveän paljon näkee kuitenkin niitä urheilijoita, jotka vajoaa niin kuin hyvin syvälle ja ovat niin kuin ikään kuin Mä en ole olemassakaan silloin, kun ei tullut sitä menestystä, mitä toivoisi tulevan ja mitä varten on tehnyt sitä työtä. Mä en ikinä toivo enää kuulevani kenenkään urheilijan suusta sitä kommenttia, minkä kuulin Torino olympialaisten jälkeen Pekka Koskelan sanomana, että meni 4 vuotta elämästä hukkaan. Ei se Pekkakaan sitä varmasti tarkoittanut ja sen jälkeen on edelleenkin urheilusatsausta tehnyt, varmasti nauttii urheilusta ja tekee sitä tosissaan. Se oli vain niin suuri pettymys silloin hänelle, mutta mulla loksahti suu auki ja mä jäin miettimään, että katsoin niin kuin sitä telkkaria silloin, tuijotin jonkin aikaa, että onko se nyt niin kuin ihan tosissaan, kun se sanoo ton. Hetken mä jopa ajattelin, että se oli, mutta mä sitten myöhemmin totesin, että ei voinut olla. Että eihän siinä olisi mitään, minkään maailman järkeä heittäytyä 4 vuodeksi urheilijaksi, jos oikeasti ajattelee niin, että se on kaikki kiinni siitä, että jos mä en sitä mitalia saa olympialaisista, niin mä oon epäonnistunut ja koko 4 vuotta hukkaa heitettyä aikaa. Se on sitä todellista henkistä pääomaa, mitä te olette sen 4 vuoden aikana silloin kartuttanut, niin riippumatta siitä tosiaan, että mikä se lopputulos on. Ja tämä on sen takia mun mielestä kaikista niin kuin tärkein asia, koska se tavallaan se itsetunto pitää rakentaa terveelle pohjalle ja uskoa siihen, että tai sanotaan näin päin, että te ette oikeasti voi täysillä aidosti itselleen rehellisenä heittäytyä siihen satsaukseen, jos,
jos te niin kuin ajattelette sillä lailla, että se on pelkästään siitä lopputuloksesta kiinni. Näin väitän. Sitten pystyy, niin kuin, kun on terveellä pohjalla itsetunto, niin tosiaan haastaa itsensä äärimmilleen ja koetella niitä omia rajoja ja tehdä asioita harjoitusohjelman mukaan ja tarvittaessa muuttaen, jos niin näyttää terveystilanne tai keho muuten vaan kertoo, että nyt ollaan rajalla, että nyt on parempi rauhoittaa tilanne, tehdä kenties kova harjoitus vasta seuraavana päivänä tai niin poispäin. Joka tapauksessa niin se kuuluu huippu-urheiluun aina, että haastetaan itseensä niin kuin äärimmilleen. Kaikissa lajeissa se ei tietenkään tarkoita sitä fyysistä haastamista välttämättä äärimmilleen, mutta sitten varmasti sitäkin enemmän sitä oman mielen haastamista. Eli sitä, että tehdään niitä asioita hyvin ja pystytään sitten heittäytymään suoritukseen täysillä. Että se meidän mieli on niin kuin tässä kehossa läsnä nyt. Mä toivon, että musta välittyy teille esimerkiksi tässä nyt se, että mä oon oikeasti tässä. Enkä niin kuin missään muualla. Joskus näkee semmoisia luennoitsijoita, varsinkin yliopistomaailmassa, jotka tuntuu, että ne on ihan jossain muualla, kun ne puhuu siellä edessä. Mutta olennaista on se, että urheilijoina niin te opitte siihen, että te olette aidosti tässä näin. Ja silloin kun ne omat ajatukset lähtee jonnekin muualle laukkaamaan, niin osaatte pysäyttää ne, palata takaisin tähän hetkeen. On tosi tärkeää, että me opitaan menneistä asioista, mitä on tapahtunut. Me analysoidaan juttuja, omia suorituksia, tekemisiä. Kun ne on analysoitu ja todettu, että mitä niistä on opittu, niin sen jälkeen aidosti ne kuuluu sinne menneisyyteen eikä tähän hetkeen. Ne opit kuuluu tähän hetkeen ja just tässä hetkessä me rakennetaan sitten niillä opeilla sitä, että se tulevaisuus olisi just semmoinen toivotunlainen, semmoinen, mihin me tähdetään. Ja tässä mun mielestä on todellakin se voima. Hetken voimasta aika paljon ja tästä läsnäolon voimasta nykyään puhutaan. Se on nykypäivänä vähän semmoinen in-juttu. Mutta silti niin kuin luulen, että aika harva oikeasti niin kuin omalla kohdallaan sen ymmärtää syvällisesti, että mitä se niin kuin tarkoittaa. Jokainen tietää sen, että joskus ajatukset lähtee jonnekin muualle ja rupeaa niin kuin, on niin sanotusti muissa maailmoissa. Mut sen tiedostaminen on jo aika iso voima, että niin kuin herää siihen, että ahaa, että nyt mä niin kuin ajattelen noita asioita, no okei, nyt mä käyn noi asiat läpi, sit mä palaan tähän hetkeen. Ja siitä taas ammennan sitten voimaa eteenpäin. Viimeinen dia mun esityksessä. Haastan teitä kaikkia löytämään nimenomaan sen oman juttunne. Se intohimo, josta Mika puhui tuossa alussa. Se on mun mielestä mahdollista löytää ainoastaan sillä tavalla, että teillä on niinku siinä omassa lajissanne, omassa treenaamisessa, omassa kokonaisuudessanne, teillä on joku semmoinen oma juttu, minkä takia te haluatte oikeasti sitä tehdä. Te haluatte tehdä sitä paremmin kuin kukaan muu on koskaan ennen teitä tehnyt. Se on se teidän oma juttu. Semmoisella niskalimassa raastain mentaliteetilla, mitä välillä ehkä edelleen suomalaisessa urheilukulttuurissa näkee, niin mä
itse uskon ja omalla kokemuksellani on kokenut, että sillä saavutetaan joskus yksittäisiä huippuonnistumisia. Ja sillä voi saavuttaa jonkun suuren voitonkin, ja se on hieno juttu. Mutta jotta voi arvokisoista toiseen tehdä huippusuorituksia, olla semmoinen kestomenestyjä, niin sen lisäksi, että on valmis todella haastamaan itsensä täysillä, niin siitä nimenomaan omasta jutustaan, siinä on silloin se oma juttu, niin siitä pystyy iloita ja nauttia joka päivä jollain tavalla. Välttämättä se, kun esimerkiksi Oona vetää viimeisillään siellä 5 tonnia tai 3 tonnin esteitä, niin se just sillä hetkellä ei tunnu ehkä maailman nautinnollisimmalta asialta. Mutta ennen sitä hetkeä ja sitten kun se on ohi, niin se on nimenomaan just sitä. Se on maailman nautinnollisia asia. Mä oon kokenut, että monet nuoret urheilijat niin saattaa vähän ymmärtää just väärin tämän, että mitä se on, että nauttii siitä urheilusta. Ei se tarkoita sitä, että välttämättä se on joka ikinen hetki niin kuin sillä lailla kivaa ja kaikkea tätä. Pitää käydä siellä epämukavuusalueella, josta paljon puhutaan. Pitää haastaa itseensä, tehdä asioita, jotta voi vielä syvemmin nauttia. Ja loppujen lopuksi niin kuin se hetki, joka tuntui mulla fyysisesti todella pahalta tuossa Vuokatin MM-kisojen loppuviitotuksella, kaikki voimat antaneena, niin se oli niin kuin todellinen niin kuin mielen suuri nautinto. Ja sitten kun se oli ohi, niin se mieli ja keho niin kuin yhtyi tavallaan siinä semmoiseksi hyvin syväksi tunnekokemukseksi, että mä todella onnistuin tässä jutussa ja annoin kaikkeni. Se on niin kuin tietyllä lailla se huippu-urheilun jonkinlainen ydinsuola, mikä parhaimmillaan sitten välittyy niin yleisölle. Jokainen voitte kysyä iteltänne sitä, että mikä lopulta on urheilussa tärkeintä teille itsellenne. Mulla ei ole siinä mitään vastausta, mitään maailmallista vastausta eikä sellaista, niin tässä ole tarkoituskaan antaa, vaan nimenomaan haastaa teidät ajattelemaan. Kiitos.